täällä teille My Dayta. Ja mulla on menossa tämmönen ihan superhitas aamu, koska mulla on lepopäivä ja Nikke lähti jo Nummelaan. Joten pääsitte mukaan mun aamupala Lauran kokkikouluun, koska mä syön siis joka aamu aina saman aamupalan. Mä oon sanonut varmaan viimeisen vuoden ajan samalla tavalla. Mä oon tämmönen rutiinirotta. Mulla on vähän hirveen nälkä, joten närkätä aamupalalla. Mä vähän sitruna vettä. Siellä on jotain käytyy ruoansuotukseen. Kaksi kananmunaa joka aamu. Maapähkinä voi. Tää mun aamurutiini vähän vaihtelee. Nyt mä oon niinku tehnyt niin, että mä käyn aina aamulla kävelyllä metsässä. Ennen aamupalaa. Ja sit mä yleensä tässä vaiheessa kyllä sorru vähän lukee niinku työmaileja ja vähän suunnittelee sitä päivää. Sit varsinkin tällä kun ei oo treenipäivä. Niin mulla on tavallaan fokus enemmän töissä. Nikke on ollut pois kotoa, että eikä pääse tätä visikonetta. Kaikki laita se päälle, et se ei näkyy mitään näyttää, koska kuten näette täällä, ihan päin helvetti täytetty. Joissain jutuissa Nikke on silleen tarkka. Siihen kuuluu muun muassa tiskikoneen täyttäminen, se miten pyykit ripustetaan. Ja sit mä en ole taas ihan niin kauhean tarkka noissa jutuissa. Mä oon sit enemmän tarkka semmosessa, että mä vois sietää, jos tossa pöydällä on jotain murusia tai jos tää keittiölattia on niin täynnä jotain leivän jämiä tai jotain, en jämiä, mut semmoista nuhjaa. Ja ne on niinku ehkä ne mun semmoista pakkomielteet, mut sit tää ei oo niinku vaalin osa-alue, mut nyt sä oot valkukaan enää. Otan tänään tän maiden lisäksi teille semmonen liikkuvuusflow-video. Meillä tulee Reebokilta semmosia ohjeistuksia, mitkä on tämmöinen key outfits ja mitkä vaatteet on niinku mihinkin aikaa ja näin. Niin nyt mä aion täältä valita, että mitkä vaatteet mä laitan siihen videolle. Mutta tosiaan jonkun verran siis näistä mun työpäivistä on sitä, että mä suunnittelen vähän sitä, että mitä mä esimerkiksi verkkovalmennusten myynti alkaa kohta tällä viikolla. Itse asiassa perjantaina alkaa accessorivalmennuksen myynti. Ja kesävalmennus tulee, niin sit niiden markkinointeja pitää niinku miettiä ja vähän, että miten tuoda niitä esiin siellä somekanavissa ilman, että se tuntuu siltä, että se on niinku jotenkin täyteen ahdettu niinku sitä mainontaa. Mua ärsyttää ihan sikana se, että jos joku vaan tuputtaa koko ajan tuotetta tai jotain omaa valmennusta koko ajan siellä, niin sitten yritän koko ajan miettiä, että miten mä saisin siitä semmoista, että se on niinku järkevää. Reebokille tehdään niinku kaupallisessa yhteistyössä sitten jonkun verran, niinku, että mitkä asut näkyy. Ja mun on pakko myöntää, että mä olisin vähän huono, koska mä tykkään niin kaikista eniten mustista trikoista ja yhdestä niin kuin tietystä mallista vaan siitä Lux Thight-merkistä tai niin kuin mallista. Se on mielestäni paras triko ikinä. Ja sitten kun pitäisi ottaa tosi värikästä ja muuta, niin sitten mä oon nähdään, että okei, millainen viba mun tulee tästä. Mutta on handlannut värejäkin paremmin. Maanantaisin tosiaan yleensä ei ole siis vaan vähän niin jäljessä. Tää on vähän niin kuin sunnuntai. Että yleensä sunnuntaisin mä puhastelen jonkun verran koneella ja sit vaan teen semmoista jotain rentoilua. Mun nyt menee eilen tosiaan tuota kisakarsintaa, Lowlands Throwdowniin, niin sen takia sitten tänään on sunnuntai tuttua uudelta. Koska yleensä maanantaisin teen pausta. Tänään ei ole tehty. Mitä mä haluan? Mä menossa tohon Oh My Goodnessiin. Mä itse tunnen Johanneksen joskus kauan sitten, 4 vuotta sitten, kun me perustettiin CrossFit Lahti, niin silloin meillä oli avajaisessa Green Streetin raakakakkuja ja kaikkea, mutta me ollaan tosiaan menossa nyt Oh My Goodnessiin, joka on Johanneksen yksi kahviloista. Me kuvataan siellä joogastudiossa teille sitä liikkuvuusvideota. Moi! Pitäisikö me juoda kahvi ennen kuin me kuvataan?
vuorokset jaksaa kyllä kuvaa. Sitten, eikö se ole aloittanut 9:ltä, niin eikö se ole nyt kahvitaulu? Joo, vois ehkä ottaa. Joo. Mä yritin sanoa Nikelle, koska me mennään seuraavaksi kauppaan. Mitäs kaikkea sieltä jakaavit puuttuskaan? Mutta koska se ei vastannut, niin mä voin käyttää mun omaa visiota. Seuraavaksi mennään Lidliin. Mä käyn yleensä Lidlissä, koska Lidli on halpa. Ja Lidlissä ei tarvitse punnita vihalle. Ja nyt mulla on kauhean huono omatunto, koska mulla on mun kaikki kestokassit kotiin. Mulla on oikeastaan vain 30 kestokassia. Niin mä pahoittelen nyt jo anteeksi, että voin ostaa muovipussin. Me käydään kerran viikossa kaupassa. Tai yritetään käydä kerran viikossa. Nyt tulisi ostettua paljon järkevämmin. Ja menee aikaa siihen, että käy joka päivä erikseen kaupassa. Nyt tulee kaikki basic jutut. Maailman parhaat tänään me grillataan. Ja me ollaan siis grillattu läpi vuoden. Grillattiin myös talvella, mikä on ihan ok mun mielestä. Mut me grillataan kanaa, me tehdään vokkivihanneksi grillissä. Sitten meillä on joku hiilari siihen, riisi tai pasta. Mä olen ihan päättänyt, mietin, että tarvitaan vaikka ehkä jotain muutakin kuin kanaa. Mutta Antulkin pääsee maistamaan meidän grillauksia tänään. Smoothien varjoin. Otetaan kalaa pitkästä aikaa. Sitten nää on paras tiitissä. Tämmöset yrttipakastesekoitukset. Sitten mä laitan usein johonkin munakkaaseen tai pastan sekaa tai muuta. Ihan sairaan hyvin. Mulla on semmonen olo, että mä noin puolet asioihin. Kyllä tää nyt johonkin asti selviää. Mulla kävi. Viimeksi kun mä olin kaupassa, mä olin jättänyt mun pankkikortin mun treenibagi. Et mä laitoin sen sinne, olin, että okei, pitää muistaa, että se on täällä, että kun mä lähden kauppaan, niin että kun sale käy niin, että se jää sinne. No sit mä oon tossa kassalla, avaan mun rahapussi ja tajun, että joo, siellä se on se mun kortti treenibagi. No ei se mitään, mulla on näitä muita pankkikortteja. Sitten mä alan niitä kokeilemaan, ei toimi lähimaksu yhdessäkään. Sitten mä oon okei. Sitten mun ostos maksoi joku 9 €. Sitten mä oon hirveen jono. Sitten mä oon se toopea siihen kassalle, joka ei niinku osaa maksaa. Sitten mä, no ei mitään, mun puhelimessa ylhäällä jossain ne tunnusluvut. Sitten mä katsoin puhelimesta ja kokeilen tunnusluku väärä. Silleen okei, ei mitään, seuraava väärä. Silleen no seuraavasti menee lukkoon. Sitten sit mä olin kolmas kortti ja sitten randomilla sieltä mun muistiinpanoista se tunnusluku, sit se toimistui kanssa. Tyyppi kattoi, että okei, varmaan joo, mitäkin tiepä. Ja mä olin vaan, että perus, lukee aina näin.
Joko se on puhelin tai siis kortti jossain, tiedäks takin taskusta jossain ja... Ei se mitään. Nyt oli raha mukana. Kato minkä näköinen porkkana. Voisi tässä videolla se, että sä teet ruokaa ja ollaan kanssa ollut. Joo. Joo, näin se aina mennä. Tämmöstä tämmöset on. Ei, normaalisti kyllä. Tehdään enää sen varmaan tällä heissä. Sos. Tota. Kahden ihmisen menee aika paljon tulee. Kyllä me yleensä saadaan joksikun ehkä 4 tai 5 päiväksi maksimissaan tehty kerralla. Mutta ei tule ehkä ihan niin paljon. Mutta tota, kyllä se auttaa kun on valmiin. Ei tarvitse joka päivä käyttää aikaa tähän kokkaamiseen. Mutta tänään jo nyt pitää kovin erikoisia reseptejä luvassa. Meillä on 5. Sitten me grillataan vihanneksia ja grillataan kanaa. Tota. Välillä sitä jaksaa jotain reseptiäkin värkkäillä, mutta nyt ei ole se päivä. Rupee kypsyä. Voi sulla on tämmönen pikkuinen anto. Lasten. Tämä on lasten anto. Keskinkertaista. En mä rupea esittää tätä. Tää on niinku tosi naa. Tää on ihan ok. Siis tää on tämmöset tavalliset ruokaa, ettei mikä kulinarisinen elämys on, mutta... Mutta kyllähän tää nyt menee. 3 kattomis näin. Perus arkiruoka. Jep. Mut kun mun mielestä tavallinen arkiruoka on hyvä, mutta... Mutta joo. Olemme parempakin ruokaa. Mun toimisto, siis yleensä mä teen kaikki mun toimistojutut himasta. Ja nyt varsinkin kun mä jään pois CrossFit lähes niin kuin sit valmennushommasta, niin mun duunit lähinnä, mitä mä sinne teen, on enää suurimmassa osin tämmöstä näpyttämistä. Eli nyt mä käyn läpi noita meidän ennakkotilauksia, me tehtiin paitatilaus. Niin mä näpytän noita tilauslistoja tänne koneelle. Sitten mä vastaan meidän boksin ohjelmoinnista ja pitää käydä sähköposteja purkamassa. Ja sit mä päivittelen niinku... Meidän boksin sosiaalinen media on kans mulla kaikki ja sit mä kiusaan meidän valmentajia sillä, että voitteko ottaa tällaisen kuvan vaikka kun ihminen tekee high-fiven joku kanssa tai voitteko ottaa jonkun, kun en mä sit tietenkään niinku oo siellä niin usein, niin sit mä aina pommitan meidän valmentajia noilla, mutta tota, niin niitä mä teen silloin kun mulla on toimistopäiviä ja sit mä myös niinku verkkovalmennusten matskuja, mä käyn läpi niitä ryhmiä. Nyt mä oon tehnyt sitä uutta valmennusta, sen suunnittelen vähän niiden markkinointeja ja sit me tehdään jonkun verran nyt sit myös niinku yrityksille erilaisia ehdotuksia, että jos tehtäis yhteistyötä niinku erilaisten brändien kanssa, niin sit niitä saatan puuhastella. Ja tota, sit jos meidän tehdään yhteistyötä jonkun brändin kanssa, niin sit tekee niinku siihen niitä suunnitelmia ja muuta. Tää on silleen aika vaihtelevaa. Ja sit mulla on toki niitä yksilövalmennusasiakkaita myös, joille mä sitten teen niinku treeniohjelmia. Niin niitä mä täällä nyt sitten näpytän hetken aikaa ja tota, tosiaan usein niinä päivinä, kun ei oo treenejä, niin sit mä koitan jotenkin olla aktiivisempi niin kuin näissä, että käyttää silloin aikaa näihin. Mä käyn aina, nyt ei ole siis aamu, mutta tota, mä käyn joka aamu. Mä yritin rakentaa itse semmoista aamurutiinia, että miten mä haluaisin, että mun päivät niinku alkaa. Niin sit mä oon kasvanut Pilkanmaassa, tai siis olen kotoisin Pilkanmaasta, niin siellä tota... Meillä oli aina tosi lähellä niinku luontoja, metsä ja kaikkia. Sitten tietenkin majoja ja muuta. Ja sit kun muutti tänne Espooseen, niin tässä on siis... Tää on mun aamumetsä. Sitä on tässä niinku meidän takapihalla käytännössä. Niin mä ajattelin, että ois ihana niinku aloittaa päivän sillä, että kävis ulkona. Ja nyt mä jäin ihan koukkuun siihen, että kun mä herään, niin mä käyn ekana niin kuin, vähän kävelen metsässä ja ei se ole mikään pitkä, se on aika partti. Ja tota, musta se on niin kuin, ihana tapa aloittaa päivä. Plus sitten ihan niinku, silloin tutkimuksissakin ihan niinku
vaikutuksia siihen, kun sä menet metsään, niin jos sä oot 5 minuuttia metsästyyliin, niin syke laskee ja niinku, se vähentää niinku stressiä. Ja kaikkea, niin musta se on jotenkin tosi kiva aloittaa päivä sillä ja sitten mennä sen jälkeen tekee aamupalaa ja ottaa semmonen niinku hidas aamu. Ja nyt tavallaan kun mulla on mahdollisuus siihen, kun ei oo silleen aamutöitä vaikka, ja mä ymmärrän, että kaikille ei ole mahdollista niin kuin samalla tavalla aloittaa joka päivää. Mutta just se, että voisi vaikka luoda itselleen semmoisen rutiini jokainen meistä, että mikä olisi kiva. Koska se mun mielestä on tosi iso vaikutus, että miten se päivä alkaa, niin sitten, että miten se loppupäivä menee. Ei puutu kuin koira. Jos mä käyn tosi ahkerasti joka aamu ja ilta kävelyllä, niin ehkä niitä antaa puhuttaa koira. Kuulemma nyt ei ole oikea hetki ottaa koiraa. Ja se on ihan ehkä oikea. Mä tuun aamuisin roikkumaan tähän. Mutta nyt tulee toimisto. Toimistojuttujen jälkeenkin tekee kyllä. Oh, ihanaa. Tää alkaa olla varmaan tää vlogi tässä. Mun päivässä on enää jäljellä PK:ta. Mä lähden fillaroimaan maantielle tonne ulos, koska on näin hyvä ilma. Niin ei laiteta Antoni juokseen perässä. Ja illalla sit vaan kotijuttuja, varmaan katsotaan Netflixiä. Ja ei mitään sen ihmeellisempää. Niin kiva, kun olit mukaan mun päivässä. Tää oli vähän tämmönen erilainen video nyt. Ei ollut treenijuttuja juurikaan, vaan kaikkea muuta. Ja nähdään seuraavalla videolla.